testattaisiin tämmöistä projektiesittelyä tällä kertaa. Olisi tämmönen Ford Cortina ykköskoppainen, niin sanottu tähtiperä. Britti Fordi. Tää on tässä Lappi-auto. Ostettu ehkä noin 10 vuotta sitten. 700 €. Ja se on ajettu tähän talliin ja tässä se on seissyt siitä asti. Ja tää on melkeinpä koko meidänkin nuoruuden tässä istuskellut. Ja nyt me ajattelin tässä, että vois laittaa tämän kuntoon, kun ollut tässä eessä sen 10 vuotta. Mikä tarvitsee näille omille autoille kanssa tilaa, että täällä on aika täyttä. Tämähän on joku aikoinaan kertaalleen helma korjannut, mutta että siinä on ainoa pala, mikä ei ollut niinku ruostessa tuo väli. Että tää on niinku jossain hiekkapönikällä seissy. Oli aivan täynnä hiekkaa nämä helmat. Ja pohja tässä oli yllättävän hyvässä kunnossa, että ei ollut kuin runkopalkkia muutamasta kohtaa piti pistää uusiksi sieltä. Näkyy esimerkiksi jarru tehostin tai sylinteri, ei tässä ole tehostinta. Oli mennyt jummiin ja semmonen tilattiin uusi. Meni Land Roverista, löytyi uusi Briteistä, kun haki vaan Google Lensin avulla. Ja tämähän olisi tarkoitus, vanhempi auto, niin minä en oikein tiedä mitä ne tällä haluaa, mutta me ainakin laitan tämän käymään ja jos kattastaisin. Näissä on vanhoissa autossa, että näissä ei ole katsottu turvavöitä ollenkaan ja tosi turvallinen, kun ajaa kolaarikin, ja nämä penkitkin vaan kippaa tällä lailla. Lennät tuosta ikkunasta läpi ja on varmasti semmoinen ikkuna, että tulee semmoisia isoja sirpaleita. Mutta kuskin penkki on aikaa elämää nähnyt ja vänkärin penkki on vähän vähemmän, mutta takapenkki oli aivan pirumainossa kunnossa ja tuo hattuhyllykin tuolla takana. Tästä pitäisi tulla tämmönen varmaan hupikesäauto. En tiedä lähdetäänkö museoimaan, on vähän ei ole alkuperäistä maalia ja näin. Peilithän tässä on varmaan jälkiasennetut, jos me oikein on kattonut, niin pitäisi olla tässä kuskin puolella. Siinä pitäisi olla alkuperäinen peili. Ja tää on varmaan edellinen omistaja ollut jonkin sortin autoharrastaja. Täällä oli penkin päälliset ihan hyviä asennot, mutta minä repasin ne pois, kun oli vähän vanha-aikaiset. Ja täällä on siis tää on massattu täältä pohjasta tosi hyvin. Tosi hyvin. Että tästä on pidetty huolta, mutta tuon oli hiekkaa jäänyt helmojen sisään. Ja sehän nyt kun kosteutta ottaa pikkasenkaan, niin sehän ruostuttaa. Että 2 amatööriä meitä tässä laittaa, että saapi nähdä, että mitä tulee, että minkä sauma heittää, niin kitti peittää. Että jos tuommoista jälkeen tulee tuommoista, niin kittiä päälle varmaan. Ja eiköhän tuo hyvin pysy. Ja me tehdään tänne semmoiset reijät, että tänne se pääsee suihkuttaan tuota kotelosuojaa. Niin. Jos joskus tulevaisuudessa tuosta vielä ruostuu, niin me tilataan suoraan uudet helmat. Että pääsee helpoimmalla sitten sillä tavalla. Eli tämän auton oma tunnistusmerkkinsä on nämä niin sanotut tähtiperä, että näistä se tulee sen nimi. Bensakorkki on tuossa ja Cortina lukee tässä takana, mutta eessä lukee Consul. Se on vissiin joku brittihomma, minä en ole tarkalleen siihen asiaan tutustunut. Ja tykkivanteethan meillä tässä on näiden alkuperäisten renkaiden lisäksi. Näissä on tommoset, vähän niin kuin Volkswagen Kuplassa tommoset peltisuojat. Ja eestähän tää on tän näköinen. Tätä on saanut muutamalla erilaisella maskilla, mitä me nopeaa googlettelen. Ja mä ajattelin, että me tuon kilven tuosta tiputan tuonne alas, että tulisi tuonne nätimmi esille. Ja siinähän lukeekin se Consul. Näihin minä olen niin tarkkaan perehtynyt, mutta ajattelinpä tästä laittaa tämä. Näitähän on niin sanottu se Lotus-korttin olisi paras versio tästä ja ne on aika helvetin hintavia. Tällä puolella näkyy, kun ei ole vielä ruosteita korjattu, mutta on avattu ja siellä on aivan just tässä just tästä poistelin tämmöstä taitaa olla jonkin sortin massaa tämä tuolla, että
katkea tuolla lailla, että ei tää niinku peltiä ole, mutta se oli aivan tämä väli täynnä täällä, että tässä on niinku tää alempi pelti yhdistyy tähän ja sitä ylempi pelti yhdistyy kans tuohon kohtaan johonkin. Ja sit se oli niinku väli oli täynnä massaa täällä. Tosi villiä, että niinku tuo määrä. Aivan tuosta saatanan paksua ja puukalla mene jyrsin sieltä ja oi, että kuskiltahan tämä näyttää täältä näin. Tykkään näistä niinkö, tää on niinkö peltiä. Olettaisin, kyllä tää on peltiä. Sitten niinkö vanhaa sisusta ja siis tuoksu tässä autossa aivan ihana. Tykkään tästä vanhan auton tuoksusta ja sitten tässä on niinkö tämmönen tommonen laminaattitarra laitettu tuohon mittarista. Minusta tuo on ollut ihan vakionakin. Ja valot toimii stögis. Takapenkilläkin on stögikset tuossa. Molemmin puolin. No itse asiassa on villit, kun ne kääntyy tällä lailla. Vanhat A-katsastuksen tarrat ja jaha, siellä tippuu tavaroita. Ja joissain korttiinoissa on myös semmonen keskikonsoli tässä, että no tässä ei oo sitä ja radion paikkoissa siinä ja en oikein tarkalleen mitä nää. En oo näin vanhoja autoihin ikinä oikein koskenut, että sielläkin lukee korttina. On hyvässä kunnossa tää sisusta sille ylempaattisesti, että minusta nämäkin saisi tilattaa uudestaan jostain eBaystä, mutta maksoi aika hintavia. Otas takakonttikin vilkasta. Tässä on jotenkin jännä, kun tää vääntää vasemmalle, niin tää avain ei lähde, mutta tästä keskiosasta se lähtee. Sitten väännät oikealle, on sähöppälle. Vähän oudohko. Ja tässä on yllättävänkin tilava takakontti, että täällä on niinkö 5 renkaat. Vakiorenkaat ja sitten on 1 vararengas ja paistopäivää ei mitään hajo, mutta täällä nyt näyttäisi olevan lisää näitä keskiöitä ja jotta helvetti, siellä on varaosiokin, tuosta me en tiennytkään. Ja joku ikivanha kansanmatto siellä. Tykkään. Tässä on itse asiassa tämmöset, tuolla näkyykin. Tuolla liikkuu jouset mukana. Tää on niinkö hieman hienompaa ollut siihen aikaan, että missähän mulla oli Cressidassa samanlainen etukontti. Tai siis tuo konepelti, että se pysyy itsestään ylhäällä. Ja tästä, jos avataan tämä, niin no niin, nyt me muistankin, mitä tämä tehdään. Eli pöljästi tätä pitää ekana painaa ja sitten tuota salpaa pitää vettää, työntää poispäin. Elikkä tuo lukittuu niinku tuonne. Ja tässä on tämmönen vanhan kansan tikkukone ja näitä on tehty vissiin. Katsotaan tuolta. Näitä on pitkälle vissiin tehty tällä samalla lohkolla ainakin minun ymmärtääkseni. Ja tähän ui saatana lyönpää. Tähän on vesipumppu vaihdettu jo. Se taisi jumittaa tässä ja no tuolta on tuo jarrusylinteri irti ja vanhan kansan tikkukone, että minä en muista oliko tää nyt, tää on se pienin kone, että onko tää litranen vai 1,2 litranen. Ja tätä on saanut sillä Lotuskorttina koneella, olisiko ollut 1,5 litranen ja ne on Lotuksen niin viimeistelemiä ja ne on aika helvetin kalliita. Tää on yllättävän hyvää hintaan saatu meille. Isä sen silloin aikoina ostanut Ivalosta 700 € ja hyvä hinta vaikka myös tämmöisenä projektinakin, että voittoa tullut, mutta ehkä tämä jätetään tähän perheeseen laitettavaksi. Katsotaan nyt, kun saataisiin leimalle tämä näiden hitsausten jälkeen ja sitten kun jarrut katsotaan. Muistaakseni tämä on vaan ajettu tähän talliin. Saattanut olla jopa silloin leimalla, että no, en tiedä miten olisi mennyt leimalla, että 8 vuottahan on helmakki on tässä kuivunut. Maalipinta tietenkin pitäisi ehystää, että tämä käy alkuperäinen väri. Kattokin on maalattu mustaksi, vielä sitä harvemmin näkeekään tuosta pölyön määrästä. Ehkä tästä auto tulee. Ei nyt mikään pahin projekti, joka tuossakin on muutama tommonen pitää hiopasta ja katsoa, että toivottavasti ei pahasti mennyt näyttää ainakin pintaruosteelta.
Mut semmonen. Meikä päivittelee tästä sitten enemmän ja meikä kiittää ja kuittaa tästä.